Remo täällä ja päivitelläs vähän erikoiskorttiversioita, mitä tässä on tullut. Tää viikon joukkueen video on semmonen, että tässä katsotaan eniten kortteja yhteensä yhdessä viikon joukkuevideossa NHL 16 osalta kuin missään aikaisemmin, koska tuli se kultapelaajapäivitys. Sama kuin viime vuonna. Ja se oli aikamoinen sotku, mutta siinä oli semmoiset perusperiaatteet taas käytössä. Katsotaan ne läpi ihan kohta, mutta sitä ennen tämä viikon joukkue sisältää semmosia pelaajia kuin Yevgeni Kuznetsov, Pavel Datsyuk, Patrick Hörnqvist, Chris Kreider, Patrice Bergeron, Claude Giroux, David Wolf, Pat Cannoni, en tiedä miten lausut, perhana unohdin katsoa, mutta Damien Brunner, Travis Konechny, Sandre Goulet, Victor Hedman, PK Subban, Shea Weber, Seth Jones, Jonas Junlan, Mickey Dupont, Corey Crawford, Dominic Rakovina. Viikon joukkue 19 siis, viikolle 3. Ja tuossa on toi mitä tuli. Tuon voi ottaa miten kukin haluaa ton, että kuinka monta uutta kultakorttia tuli. Siis normi erikoiskorttiversiota 40 kappaletta, mutta noi uudet kultakortit, niin ne nyt on periaatteessa erikoiskorttiversioita, kuten kohta nähdään tuossa. Niitä tuli siis 64, kaksi vanhaa oli, siis ne Zubrus ja Brad Boyes, ne oli jo saatavilla alun perin vapaispelaissa. Eikä niin tullut mitään statsimuutoksiakaan. Sen lisäksi 8 merkkipaalua viikojenkin lisäksi, 6 ottelun tähtipelaajakorttia ja sitten perus 1 flashback, ja 4 Junno Flashback ja 1 All-Star Game. Ensi viikolla tulee vielä Patrick Kaneista varmaan mitä joku yksi kortti, mutta sitä ennen pitäisi varmaan katsoa tätä hirveätä pelaajamassaa, mikä kulkee nimellä kultapelaaja kokoonpanopäivitys. Sama tuli viime vuonna, ainakin yksi jokaisesta NHL-joukkueesta, niin joku pelaaja päivitettiin, oli se sitten AHL:stä, junnoliigoista, Euroopasta tai sitten vapaista pelaajista päivittiin siihen NHL-kokoelman joukkueeseen. Ja tulokset oli sitten semmosia, että no, katsotaan tästä. Tuossa huomaa toi banneri, missä oli noita pelaajia, niin noin vähän epätasaiset noi statsit ja no, se johtuu siitä, että ne on tasaplussia, varsinkin katsoo tuota McCannia tossa. Se tulee ihan siitä, että mä tiedän, että jotkut saattaa vähän ihmetellä näitä kokonaisuuksia näille, mutta kun ei niillä kokonaisuuksilla ole vieläkään niinku mitään väliä. Mä tein jo syyskuussa sen videon, sen peruskorttien harhaan johtavuuden analyysivideo, missä mä selitin sen kaiken siitä, että mitään tää on. Mihin tää on käytännössä mennyt tää toiminta täällä. Että nää on näitä tasaplussia, mitä näille on pistetty näille pelaajille. Ja se meinaa sitä, että ne on käytännössä kun erikoiskorttiversioita. Isoimmat tasaplussat oli jotain +7, oliks siellä enemmänkin vielä. Mut katsotaan, nyt mä oon laatinut tähän hirveen listan, yhteensä 4 sivulista näitä, missä nämä kaikki pelaajat, joista tuli sit näitä kultakorttipäivityksiä, nostoja NHL-kokoelman joukkueisiin. Idea lähtee tästä joukkueesta Anaheim-Colorado. Tuossa on aina ton GR jälkeen on alaviiva sen jälkeen, mikä erottaa ne joukkueet todistaa, että täältä näkee hutin ulkopuolinen kokonaisuus. Ja tuolla oikeassa laidassa tosi harva on tarpeeksi hyvä saada ränkin pisteessä näkyviin siinä. Siellä on pari Movemberia siellä Arizonassa. Isoimmat plussat tästä sivullisesta sai +5. Sam Reinhardt ja Max Domi. Ja sit ne oli tasaplussia. +5 kaikki niille. Kokonaisuudet heittelee, siinä on kaikki aika heikohkoja. Hutin ulkopuolella siellä on Cody Franson, no se tuli vapaista pelaajista, niinpä niin 0 sille. Domi myös 8-4. Ja siinä on ensimmäinen sivullinen. Toisella sivullisella Columbuksesta Nashvilleen. Sitten siellä on toi McDavid. Nyt toi näkyy toi McDavid tossa, nyt te tiedätte, että joo, se on vähän ylivoimainen siellä, mutta ei se haittaa. Siitä sai hyvän kortin huttiin. Ja isoimmat plussat on tuolla Leon Draisaitlilla +7. Ja se meinaa sitä, että katsotaan kohta, että se myös niiden entiset erikoiskortti, tai aiemmin tulleet erikoiskorttiversiot päivitty myös nyt ylöspäin. Katsotaan ne kohta. Draisaitl 83, Oleksija 83,
ja muuttoliist vähän sitä väliltä. Ja kyllä te tiedätte, että miksi toi McDavid niin nostettiin noin hyväkseen peruskortin kokonaisuus, mitä kaikki kattoo vaan sitä kokonaisuutta, ei sen enempää siitä, mutta tietysti koska McDavid on vaan se nimi siinä, niin miksipäs ei. Ja tässä on sivullinen 3. Täällä on vähän heikohkoa tasoa, ei kukaan yli 82. Nyt täällä alkaa tulee noita nollia, New Jersey varmasti ainakin hirveästi noita vapaita pelaaja. No niin, ja nyt tuli sitten tonne huttiin nyt sitten. Ne oli siellä lukittuna pois paketeista koko ajan, mutta kuitenkin. Täällä on 1+5, se tuli tolle Shane Gostisbeherelle. Ja sitten tuolla on +6 Robbie Fabrille. Tää oli joukkueet siis tosta New Jerseystä tohon St. Louisiin. Eikä täällä käy yhtään yli 83. Gostisbeher Pääjärvi siellä. Kaikki melkein mitä päivitettiin, paitsi vapaat pelaajat, niin oli saatava se +1 sinne jostain syystä, vaikka ne ei vaan voinut sit päivittää sitä normikorttia sitten sinne NHL-tasolle. En tiedä miksi, mutta näin nyt tällä kertaa. Viimeinen sivullinen San Josesta Winnipegiin ja plusmerkintä tuolla Zubrus Boys, jotka vaan niinku vaihtoi joukkuetta ja Zubrus muuttui Unraresta Rareksi. Siellä on, kato Donskoilla pisteet, kun se on niin nopea se Donskoi 9. Mikä silloin 9.2 nopeus, mutta ei niin hyvät kiihtyvyysketterys kuitenkaan. 81 hutin ulkopuolella, täällä on 83 hutin ulkopuolella Tierney, ja se on siitä aika lailla Ehlers on Movember, ja täällä on isoimmat plussat on enää +4, ja niitä oli 3 kappaletta tuossa. Ja sitten ne erikoiskorttiversioiden parannukset. Näin monella. Käytännössä kaikki muut, paitsi Jake Virtasen tuo junnujen MM-kisakortti, niin nousi. Se olisi ollut se Virtanen ihan hullu, jos se olisi noussut oikeasti sitä vielä enemmän, mutta eipä noussut. Ja näillä on vähän enemmän pisteitä merkittynä kuin muilla. Siellä on esimerkiksi toi Leon Draisaitlin potki 8. Sitten siellä on Duclair Movember nousu. Ja Shane Gostisbeherillekin on ihan kivat pisteet, vaikka sillä on vaan 80 kuntoa. Ja on Draisaitlinkin vaan 78 kuntoa. Kenen kanssa sitä peluttaa? No tuolla viikon jengissä on esimerkiksi toi Patrick Hörnqvist 80 kunnolla. Miksei? Draisaitl ajattelee yllättävän kovat pisteet, mutta en mä tiedä miksi mä hölisen tästä, kun sekin maksaa siis ihan törkeästi siis. No oli kyllä aika rahamaakareita, joilla oli se potki Draisaitl vaan lojumassa jostain, kun ei tietenkään käytä sitä myyntiä siitä, ja sit se nousee yhtäkkiä 7 pykälää. Ei kun siis paljon se oli alunperin kai, no joku 5 pykälää taisi nousta siitä, että good for them. No, lisääkö? Ei siinä, enempää niistä muista. Tuli ne, niitä 20 muuta semmoista korttia, mitä voisi kutsua merkkipaalupotki, jene jene, katsotaan sen tähän väliin, ja siitä bannerin ruutuun, mä nyt kelaan sen nimien esittely tästä merkkipaaluista. 8 kappaletta, ja siellä oli aika paljon maalivahteja nyt tällä kertaa, ja siellä oli vaan yksi semmoinen hyvä, tai jonkunlainen laadukas merkkipaalu, se oli tuo James Nealista. Ja se pääsi 19%. Se on 3 Movember-päivitystä, mutta ne 2 oli vielä maalivahteisiin päälle. Mä en noista muista olla kommentoiva. Siellä oli jotain Ron Hainsiäkin vielä. Joo, kaikki haluu Hainsin, jihu. 6 potkia. Patrick Kane siellä ylivoimaisena. No, miksipä se ei. No, joku hätrikki siellä ja seuraavalla viikolla tulee ASG-kortti. Joo, se on kyllä 99 aika nopeasti jossain vaiheessa, mutta 2%. Silti ei ole 1%. Se 14% Vlasic, muistakaa Vlasic, kun on 86, eli sen seuraava kortti on todella hyvä. Sitten siellä on 28 Paul Stastny, niin yllättävän hyvät, vaikka se onkin aika hidas, mutta en mä sitten tiedä. Se on ihan hyvä sentteri sinällänsä, mutta kun ei tiedä, onko se ne 89 aloitukset vai 80 aloitukset. Nykyisten niin sanotusti olettamuksen mukaan siellä on 80 aloitukset, koska oletuskokoonpano näin ollen tää koko hommahan koostuu just näistä olettamuksista rankinpisteidenkin osalta, että ne statsit tulee siitä alkuperäisestä kokoonpanosta ja ne ei muutu missään vaiheessa. Ja vaikka niitä kortteja olisi modifoitu jotenkin, niin silti ne alkuperäiset statsit säilyy. Jos tulee erikoiskorttiversio, niin plussaa tulee sen verran, mitä se alkuperäiset originaalistatsit voisivat antaa olettaa. Nämä on jatkettu tää vuosi ja jatketaan ainakin tonne totyn jälkeiselle ajalla jaksolle. Mä en tiedä kuinka kauan mä jaksan näitä viikon jengiä vetää, koska toi hutplaasa on aika törkeä hyvä ja mulla ei olisi mitään hommaa tässä enää, jos siellä saatais ne jonkunlainen semmosen niin sanotusti omia statseja käyttöön, niin kuin
Footheadissa on esimerkiksi Beast Rankingit ja nämä, mistä noin mun kaikki rankingpisteet siis edes jopa koostuu. Ulkopuolinen kokonaisuus, niillekin on omat kertoimet, on melkein aika lailla määritelty, että sen pystyy laskemaan. Mutta ei ole tarpeeksi tarkkaa. Tuli ASG Ovechkin, joka on virallisesti kaiken järjen mukaan Hutin paras hyökkäjä tällä hetkellä. Toinen Alexander Semin nimeltään, niin sekin on ihan hyvä. Mä en nähnyt sitä kyllä kaupassa yhtään. Nyt tässä pitäisikö käydä kattoa, en nyt jaksa, mutta ei sitä yhdessä vaiheessa ei ollut, vaikka oli joku päkki jossain, mutta Semin olisi aika laatu, raitti, mutta hinta on varmaan ihan pilvis. Ja sitten noista Junnu flashbackeista, niin ne on kyllä nyt niin huonoja, että en nyt jaksa niille enää pisteitäkään kirjoittaa. Siinä näkyy Hutin ulkopuolinen kokonaisuus, siitä oikeastaan saa sen koko kuvan asiasta. Kiitoksia tästä ja siirrytään siihen varsinaiseen viikon joukkueeseen. Mä pistin sinne Brunnerille pisteet sinne alas vielä, kun se oli riittävän hyvä, mutta mä en sitten tiedä, silloin 7-5 kunto. Älkää nyt hämääntykö siitä. Noin muut, niin siellä on joku David Wolf 82, mutta sitten muuten siellä on Crawford 93, koska se on maalivahti sitten, mutta kaikilla muilla on pisteet, joten katsotaan. Tää on aika stacken viikon joukkoja, ne sanoisin Twitterin bannerissakin, että this week's team of the week is stacked. Mutta onko se oikeasti, no kyllä se näyttää, että täällä on niinku prosentteja 2, 3, 6, 9, 5, 4, on kyllä kovaa kamaa. Shea Weber 98 huti ulkopuolella, joo. Datsuk 97, Subban ja Heilman 96 on kyllä joo aikas kovaa kamaa. Et siellä joku toi Hörnqvist on 24%, mutta sielläkin voi pelata, ei se mikään huonoa. No ei kyllä todellakaan, vaikka sillä on se 80 kunto, mutta se on raitin 80 kuntoinen, se saa aika paljon käyttöarvoa enemmän siltä osin, mitä siellä on. Sitten Vrbata, Flashback Gionta, Hörnqvist kuuluu aika lailla siihen joukkoon nyt. Sitten tuolla on 16% Grider, se on nopea, mutta se kääntyy aika kömpelön näköisesti, mutta kumma juttu, että se on saanut, kun ne alensi sen Griderin kokonaisuutta sinne Hutin ulkopuolisessa kokonaisuuksissa 85, ja sitten ne selitteli siihen, että ei ole Griderin kehitys oikein edennyt tässä, mutta sitten siellä on 2 viikon joukkue Hut Live-korttia nyt tähän mennessä. On se kai ollut molemmat sieltä puolustavasta ketjussa, mutta kuitenkin, kyllä se nousee sieltä, Griderin saanut kortteja myöskin. 13% Jones, kato näin, se lähti se ura rullaamaan uudestaan siellä uudessa joukkueessa ja sit se on tungettu tuollainen defensive pakkipari. No kai sille jotkut krediitit oli sit sitä. Siltä asia, sit tuolla on vielä yhdessä 13% Patrice Bergeron, mut se nyt arvo on vähän enemmän kuin mitä se prosenttiluku näyttää, koska sen aloitustaito ja kaiken kaikkiaan oman pään pelaaminen ja kaikenlaisia muita fraaseja siihen päälle. Sitten siellä on 9% tuo Claude Giroux, se on, nää nyt on kaikki mitä tässä on, alle 10% on aika kovia, mutta sitten siellä on näitä ihan utopisen hyvät Shea Weber, Victor Hedman pakit ja Datsuk on kai sitten paras hyökkääjä. No siltähän näyttää. Kuznetsovin Movember päivitty, se oli aika jees. Ja oli siellä Subbani vielä 5% Aika monta Movember-päivitystä, 7 taas tähän paikkaan. Mä taidan lopettaa tähän. Jahas, onks mulla taas tää noin 1,5 minuutin epilogisessio tässä taas edessä, missä mä voin höpöttää mitä mieli. Mutta no, sanotaan tässä nyt vaikka Ja näyttää siltä, että mä saankin ensi viikolla viikon joukkueen tehtyä, kun mulla on siinä 4 päivää vapaata joistain tietyistä syistä kesken koeviikkoa. Niin mä tajan läntätä sen legendavideon 5 vasta helmikuun puolella vasta joskus. Siirrän sen vähän myöhemmäksi, se on kyllä semmoinen video, että sitä kyllä kannattaa odottaa. Siis ne, jotka jaksaa katsoa vähän legendaarisuutta siinä, mutta sit tosta toisesta erilaisesta videosta, minkä julkaisin tuossa, että sanoisin, että otitte sen mun vanhan koulutyön videon kyllä jopa yllättävän hyvin vastaan. Mä nyt sanon tässä vaan, että erilaisia videoita on kyllä tulossa jatkossakin sitten, että mitkä ei välttämättä liity ihan vaan NRiin, että kunhan mä saisin aikaa valmistella sen huikean Guana-videon, mikä on varmaan sekin aika hirveän pitkä. On siellä lähemmäs 150 kommenttia tullut sinne, että loistavaa sinänsä sekin. Muuten kuulitteko te, että muistan linkin laittaa Hut Plazaan taas vaihteeksi, mutta sinne piti tulla se team builderi.
se luki, että coming soon. Mut ne meni vähän advanced siitä kohtaa, ne pistää sinne hut draftin. No näin ainakin mä katoin, että mikä se meininki oli siitä teaser-kuvasta, minkä oli joku laittanut Twitterissä siitä, mutta siis se, mikä on Fifassa, se foot drafti, ilman siis pelattavuutta, mutta kuitenkin niin hut drafti muodon aikovat vääntää sille. Näin olettaisin, että ihan jees, että kyllä se on yllättävän hyvin noussut sieltä, että ainoa mikä pidättelee sitä olemasta aivan käsittämättömän loistava on EA ja tietojen riittämättömyys. Mutta ainahan ne faktat voi repiä omasta päästä. Tosin ei kyllä ole kannattavaa tietyissä asioissa. Pitäkää tekin siis jokinlainen analyyttinen lähestymistapa näissä statseissa jatkossakin. Vaikka ne onkin nyt niin säälittävän helposti löydettävissä Hutplaasasta, mikä on kyllä ihan loistavaa. Mutta mun niin sanotusti tämä höpöttelytuokio on varmaan tullut jo ihan riittävän pituiseksi tässä vaiheessa, niin seuraava video, minkä mä tuun siis tekemään, äänittämään, on seuraava video. On niitä niin paljon etukäteen tullut tehtyä. Olen viettänyt tässä laiskiaisen aikoja ja niin sanotusti en ole tehnyt käytännössä yhtään mitään viime, vaikka olisi pitänyt. Niin jo siitä, että oli kyllä pakko käydä hakemassa tiettyjä semmosia teambuildi-tarkoitukseen käypiä pelaajia tuolta marketista pois, josta tuli ne kultakorttipäivitykset, kun niitähän nyt ei saa enää kukaan mistään paketeista, niin piti käydä hakemassa äkkiä pois, kun ne katoaa sieltä pikkuhiljaa, tosi harvinaistuu ne kortit ja niiden hinnat nousee pilviin, niin pakko oli käydä hakemassa kaiken näköiset Normi McDavidit sieltä vielä, kun ne sai kelvollisilla hinnoilla ja näin ollen, niin voi sitten tehdä kunnon näitä teambille ja sitten niillä alkuperäiselläkin kortilla, vaikka mä tietysti tunnis käyttämään myös noita tiettyjä päivitettyjä kultakortteja, mutta siitä sitten enemmän kuin jaksaa alkaa niitä teambildejä vääntelemään. Jossain vaiheessa ideoita on kyllä, mutta mä vaan mietin sitä, että sit kun tulee se Hutplaasan teambilder ja näin ollen, niin te voitte itekin alkaa raapia niitä mielenkiintoisia ideoita päästänne ja pistää niitä sinne ja katsoa, millaisilta ne tiimit tietyn topikin alla näyttää jo käytännössä valmiiksi sitten, että näinhän se menee. Mä koitan vielä eri tasoisilla joukkoilla vääntää sitten tuonne ykkösdivarissa niillä ja sitten, että mut nyt suoritan katoamistempun ja se oli siinä. Kiitos näkemiin. Hei hei!